No niin Martti, B-maajoukkue ja Ylläs, miltä se tuntuu? Hyvältä tuntuu, poroja saisi olla pikkusen enemmän, että nuo kahvin porot on ensinnäkin päässyt loppuun. Mitä ne oli? Kyllä. No miten Juho, B-maajoukkue ja tämmönen aikuisten seassa, miltä se tuntuu? No, joko partakassa? Vähältähän se on tuntunut, mutta muuten ihan mukavalta. Joo. No, meillä on tosiaan ollut vatsatautia liikenteestä Lassilan Kalle on nyt sairaana, että se oli niinku oikeastaan kirjaimellisesti siltä monella jätkellä tuntunut, mutta itse on säästynyt siltä hyvin ja reenit on mennyt oikein mukavasti. Joo. Miten se, niin Juho oli kans osallisena tässä Kyllä, minä olin. Vessakäyntejä on tullut ja... Useampi kymmenhän niitä on tullut ja niin vähän vetelenä alkaa jo olla. Ja miten Martti tuommoinen oli toiseksi viimeisenä päivänä vähän tuommoista kovaa reeniä, niin oliko se hyvä vai huono? Hyvähän se oli, että täällä on kuitenkin varmaan Suomen ettei jopa pisin nousu, niin jos ei haltille nousua lasketa, niin kyllä niinku ajaa asiansa aika hyvin, pääsee vähän pitempään myllyttää kovempaa ja saa yhtäjaksoisesti niinku vähän semmoset köyhän miehen Keski-Euroopan olosuhteet.